niin tarkistetaan. Ja se tarkoittaa sitä, että kaivellaan esikuvat esille ja tutkaillaan, miten ne on valmistettu ja minkälaisia materiaaleja niissä on käytetty. Ja sitten toteutetaan se puku mahdollisimman esikuvien mukaisesti. Ja silloin, jos on kyse tarkistuksesta, että on olemassa aikaisempi puku tietyltä alueelta ja tehdään sinne uusi, niin mikään vanha ei lakkaa olemasta tai ole mitenkään huonompaa tai mitään, vaan tulee sitten se niin kuin, esikuvien mukaiseksi tarkistettu malli siihen rinnalle. Näin päivitetty versio niin vähän sanottu. niin kuin joo, tai joo. Oikeastaan takapakkia niin, otettu, kun palataan siihen päivitetty. Joo, aivan. No hei, mä jätän tähän Sojan ja Sannan tänne lavalle ja ei muuta kuin olkaa hyvät. Kiitos. Eli tosiaan Johanneksen naisen kansallispuku puetaan tässä Sannalle päälle ja puku on julkistettu vuosi sitten, eli aika uusi. Johanneksessa on ollut puku aikaisemminkin, mutta se on pikkasen sellainen pukuhistoriallinen kaos. Ja nyt tämä uusi toteutettu puku on toteutettu ihan eri esikuvista erityyppiseksi puvuksi. Me rupean tässä samalla pukemaan, eli Sannalla on päällä jo paita. Ja tietenkin juhlatilanteisiinhan me laitettaisiin paita sillä lailla tärkkiin ja sileeksi, että se on oikein juhlakunnossa ja kaulus pysyy pystyssä, mutta tällaisissa messuolosuhteissa joskus käy niin, että paita on vähän rutussa, kun ruvetaan pukemaan. Sukat on laitettu jalkaan ja tässä puvussa on useampi sukkavaihtoehto, eli ne voi olla vähän eri väriset. Ja tällaiset puuvillasukat pysyy kyllä jalassa aika kivasti muutenkin, mutta sukkanauhoilla eli säärisiteillä voidaan varmistaa se sukkien ylhäällä pysyminen. Noin, minä voin itse asiassa laita vaan alas, niin ehkä toimii paremmin näin. Noin, Johanneksen puku on savakkopuku. Johanneshan on siis Kannaksella, Viipurin eteläpuolella. Ja Kannaksella on asustellut kahta kansaa. Siellä on alkuperäisväestöä äyrämöisiä ja sitten 1600-luvulta alkaen Savosta päin muuttaneita ihmisiä, joita kutsuttiin savakoiksi. Ja nämä Savosta päin tulleet savakot säilyttivät oman pukeutumisensa. Ja tämä Johanneksen puku edustaa nimenomaan nyt sitä savakkopukeutumista Kannakselta 1800-luvun loppupuoliskolta. Sitten ruvetaan laittamaan kerroksia päälle. Kansallispukuun pukeutuminenhan on kerrospukeutumista ja kaikki upeat kerrokset halutaan näyttää. Paita on pitkä, mikä on ihan hyvin tavallinen asia noissa esikuvan mukaisissa puvuissa. Ja että saadaan riittävästi runsautta eli leveä perä, niin laitetaan alushameita. Esikuvien aikaa ei välttämättä ollut varsinaisesti sellaisia varsinaisia alushameita, vaan sen juhlahameen alle puettiin arkihameita tai sellaisia vähän kulahtaneita juhlahameita. Laitan ton, meneekö ton? Menee. Noin. Niin saadaan vähän perälle leveyttä, koska leveä perä on terveen synnyttäjän ja vahvan työntekijän merkki. Hameita tässä puvussa on 2. Tää vaalea on käsin kudottua kangasta, pystyraitainen. Ja vaihtoehtona on musta kamlottinen hame. Kamlotti on täysvillakangasta, joka on teollisesti valmistettua myös esikuvien aikana. Eli silloin, kun kotona osattiin tehdä kaikenlaista, mutta ostaminen oli huomattavasti hankalampaa. Eli kun elettiin kuitenkin omavaraistaloudessa, niin kaikki, mikä piti ostaa rahalla, oli arvokkaampaa. Vielä kun tempastaa jostain nyöri tähän. Kaikenlaiset nauhat ja nyörit on toiminut hyvin kiinnittiminä. Nyt voidaan kääntyä vaikka vähän näin, että näkyy. Hameen halkio on edessä. Siihen se on helppo sulkea.
ja se ei haittaa mitään, jos se vaikka tuhdimpana päivänä jää vähän auki, koska siihen päälle puetaan esiliina. Esiliinavaihtoehtoja tässä puvussa on myös 2. On valkoinen pellavainen, mutta koska sekin on tänään vähän messuryppyinen, niin laitetaan nyt tämä käsin kudottu pystyraitainen esiliina. Esiliinan nauhat on ihan kapeeta pirtanauhaa. Siellä sellainen pieni sininen tiplarivi menee vaan tuolla puolisenttisen nauhan keskellä. Esiliinahan on kansallispuvussa tärkeä osa ja se ei suojaa lialta, mutta se suojaa pahoilta hengiltä ja pahoilta ajatuksilta. Kuka vaan voisi katsoa toista ihmistä pahalla silmällä ja aiheuttaa vaikka mitä tuhoja. Ja lisäksi esiliinattomat ihmiset tai esiliinattomat naiset on puolustuskyvyttömiä miesten lähentelyyrityksille. Ja varsinkin jos nainen on raskaana, niin täytyy käyttää esiliinaa yölläkin ja mielellään useita päällekkäin, koska sen lisäksi, että tietenkin täytyy suojella sitä lasta, niin täytyy suojella myös muita ihmisiä näiltä väkeviltä voimilta, joita raskaana olevalla naisella on. Eli esiliina ei ole mikään turha asuste, vaan se on oleellinen osa sitä kansallispukua. Tämä liivi on myös kamlottia, eli sitä ostovillakangasta, hyvin ohutta ja hienoa. Ja täällä on tällaiset körttien juuresta tulevat nauhat, jotka sidotaan tähän eteen kiinni niin, että saadaan sen liivin takaosa asettumaan kauniisti selkää vasten. Ja nyt kutitan vähän. Noin, ja katsotaan takaa. Eli täällä on hyvin tällaiset korkeat ja komeet körtit täällä liivissä takana. Sitten meillä on vielä hienoja osia täällä ja voitaisiin laittaa vaikka tällainen silkkinen röijy päälle. Laitetaan, jos menee. Onko siellä? Ei. Ei oo kiinni. Ei se nyt mene. Toinen meni. Joo. Röijyssä on tollaset ihanat lampaanlapahihat, jotka on siis täältä ylhäältä leveät ja alhaalta kapeat. Ja tääkin tollasilla, kuten liivikin, niin hakasilla kiinnitetään tästä edestä, jos haluaa kiinnittää. Näin, mutta koska siellä on se ihana liivi alla, niin voidaan jättää myös auki, että näkyy kaikki ihanat kerrokset. Ja näytetään vielä takaa, eli täällä on myös tässä röijyssä tällaiset korkeat ihanat laskoskörtit ja sieltä se liivin helma saattaa vähän vilkkua kanssa alta. Eikä tässä vielä kaikki. Tietenkin somistetaan vielä huivilla, joka voi tässä puvussa olla valkea pellavainen tai sitten silkkihuivi. Kansallispukujen silkkihuiveja ne on siis sellaisia huiveja, joita esikuvien aikaankin on ollut saatavilla. Neliöitä, yksivärisiä tai tällaisia ruudullisia kukkakuviollisesti kudottuja ja hapsut reunoissa. Ja tämän huivin voi pukea tähän koko komeuden päälle ja voi työntää täältä nämä liepeet tänne alle niin, että se pysyy paikallaan, mutta sen voi toki pukea myös liivin alle tai liivin päälle ja röijyn alle tai tähän kaiken päälle. Nyt jäikin röijyn mahanauhat sitomatta, laitetaan ne vielä, niin saadaan hyvin toi takaosa tuolta kauniisti.
Noin, nyt Sanna voi siinä vähän pyörähtää, niin nähdään noin hieno profiili, joka tähän pukuun tulee. Ja siinä riittää nyt perää, että on terve ja hyvä työntekijä. Mutta puku ei ole vielä, saadaanko mä tuolta? Ei, käy tuohon istumaan. Puku ei ole kokonaan puettu ennen kuin siinä on päähine. Päähineessä on vähän sama juttu kuin esiliinassa. Se ei ole mikään ylimääräinen asuste, vaan se kuuluu yhtä oleellisena osana siihen pukuun kuin vaikkapa paita ja hame. Ja Sanna on nyt pyöräyttänyt tuollaisen pienen nutturan tonne. Ja päähineet on ylipäänsä sellainen asia, että jokaisen pitää se oma päähine oman tukkansa kanssa opetella pukemaan. Ja siihen on aina erilaisia niksejä. Ja Sannalla on nyt ihan vartavasten otti tuollaiset hiusjatkot, että saa nutturan, no ei vissiin ihan sitä varten, mutta ei ole pakko tehdä niin, vaan voi käyttää kaikenlaisia lankaletteja jatkoina, että saa sinne päähineen alle tehtyä sitten sellaiset sykeröt, että saa puettua sen päähineen hyvin päähän. Mutta kansallispuvuissa on tosi moninaisesti erilaisia päähineitä ja niiden jokaisen kanssa on vähän omat niksinsä, eli jokainen oman pään ja oman päähineen kanssa opettelee sen. Huomennahan täällä Idealavalla Raita ry myös vähän näyttää päähineiden pukemista. Tää Johanneksen päähine on natsi. Meipäs vähän vilauttelenkin vielä. Helttuhattu eli natsi. Ja tää on virkattu silkkilangasta. Ja sitten on tällaiset silkkilankahapsut. Sitten tänne on helmistä kirjattu koristeita. Aivan ihana. Ja vähän tonne takaviistoon puetaan, että ei tuu noin hapsut silmille sitten liikkuessa. No. Uskotteko, että pikkasen jännittää tässä? Käsi tärisee sen verran, ettei meinaa mennä. No niin, nyt voit. Tuntuuko, että pysyy päässä? Joo, ihan parilla pinnillä laitoin kiinni, mutta tietenkin tarvittaessa sitä voi sitten vähän enemmän kiinnitellä pinneillä tai neuloilla tai niin edelleen. Ihan siis nuppineuloillakin kiinnitetään päähineitä päähän ja se on ihan normaali tapa. Eli Johanneksen puku voisi näyttää tältä, mutta koska meillä näköjään on tässä vielä vähän aikaa, niin katsotaan miltä muulta se voisi näyttää. Näissä pukutarkistuksissahan pyritään tekemään vaihtoehtoisia osia. Voi olla, että me ei saadakaan tätä röijyä pois päältä. Saatiin vaihtoehtoisia osia. Eli sitten se kansallispuku voi näyttää vähän erilaiselta, riippuu mitä osia siihen laittaa päälle ja ihan jo esiliinaa vaihtamalla ja huivia vaihtamalla saa sen sellaista ilmettä muutettua. Vähän sen mukaan, että haluuko olla räväkämpi vai rauhallisempi sinä päivänä. Aloitetaan uudelleen tuolta ihan alushameesta, tai alushametta ei tarvi laittaa uudelleen, mutta hameesta alkaen niin kootaan toisella tavalla. Ja näitä voi tosiaan näitä osia yhdistellä ihan mielensä mukaan. Et ei ole mitään sellaista, että pitää joku tietty osa olla jonkun tietyn osan kanssa, vaan saa laittaa ihan sen hameen ja sen esiliinan ja sen röijyn, jonka haluaa. No niin, sitten tämä kamlottinen eli se ostokankainen hame.
Päähineen merkityksestä vielä tosiaan, kun silläkin on näitä muitakin merkityksiä kuin vain koristaa siellä. Toki kun se on pieni vaatekappale, niin siihen voi kaikkea hienoutta ja kallista aina laittaa. Mutta lisäksi päähine siis suojaa myös niiltä pahoilta ajatuksilta, että toinen ei voi laittaa mitään pahoja asioita toisen päähän, kun se on päähineellä suojattu. Ja siveä nainen käyttää aina päähinettä. Laitetaanpa sitten nyt sellainen mielikuvitusleikki, että kuvittelette, että tämä on hyvin sileä, tämä esiliina. Myös tässä pellava esiliinassa on nämä samanlaiset kapeat pirtanauhat solmimisnauhoina. Sama liivi laitetaan, liivejä tässä puvussa on vain 1. Oho, jäipäs löysälle, tiukataan vähän. No niin. Nauhat kiinni. Noin. Ja esiliina voi olla puettuna tällä tavalla tonne liivin alle, mutta tässä puvussa sen voi pukea myös tuohon liivin päälle. Niin katsotaanpa miltä sitten näyttää. Ja se kohta on tuossa aika ylhäällä, eli näissähän vyötärölinja on siellä oikeasti, missä ihmisen vyötärö on. Meillähän se on vähän vaatemuodin myötä tipahtanut se vyötärön, vaatteissa olevien vyötärön paikka, mutta vyötäröhän on se ihmisen kapea kohta. Ja tässä kansallispukumaailmassa se vyötärö on sitten siellä kapeimmassa kohdassa. Ja siinä kapeimmassa kohdassa tässä liivissä on tällainen pieni vyölenkki tai tamppi, johon tämä esiliinan nauha pujotetaan. Ja tietenkin noiden körttien yläpuolella on tämä esiliinan nauha niin, että se ei niitä upeita körttejä litistele. Näytäpäs sitten taas sieltä eestä. Näin. Taas tulee vähän erilainen fiilis tuohon pukuun. Ja yksi vaatekappale on täällä vielä kokonaan esittelemättä, eli tähän pukuun kuuluu myös röijy, joka on paksua valkeaa sarkaa. Tää on ihan vuorittamaton röijy. Noin, ja taas voidaan jättää, että näkyy ne kaikki ihanat kerrokset siellä. Tai sitten voidaan laittaa tää nyöri kiinni. Ja visioitte, että kaulus on hyvin tärkätty ja pysyy hyvin pystyssä. Sillä tavalla aina tärkätään kansallispukujen paidat. Ja vielä sitten, jos haluaa jommankumman huivin siihen laittaa, niin sen voi laittaa. Ja se voi siis taas olla tuolla välissä tai sitten kaikkien kerrosten päällä. Noin. Pyörähtelehän taas. Sitten kun otatte valokuvia, niin sitten jokaiselle, kelle näytätte sitä kuvaa, niin muistatte sanoa, että ajattele suoraksi nämä pellavaosat. Tämä puku on nukkien päällä raidan osastolla A-hallissa 1401 osastolla nähtävissä, kunhan ehditään se sinne taas viedä ja koko huomisen päivän. Ja näitä uusia tutkittuja pukuja on ihan tässä vuoden tai 2 välein
ilmaantunut ja justiinsa eilen aukesi Jyväskylässä Suomen käsityön museossa Kansallispukukeskuksen kujalla näyttely, jossa on 5 uusinta pukua esillä. Näissä tarkistuksissa ja uusien pukujen näissä pukuhankkeissa tehdään aina 2 mallipukua, joista toinen tallennetaan sinne Kansallispukukeskuksen kokoelmiin ja toinen jää puvun myyjälle tai tilaajayhteisölle. Se tilaajayhteisöhän on aina se, joka maksaa nämä viulut tässä tarkistuksessa, ja se on aika todella iso asia aina se suuren rahoituksen hommaaminen. Tässä Johanneksen puvussa se on Johannesseura. Ja tosiaan siellä Kansallispukukeskuksen kujalla on 5 uusinta pukua näytillä nyt toukokuulle tai jonnekin saakka joo. Ja siellä on siis Saarijärvi, Johannes, Kuolemajärvi, Jääski ja Hankasalmi. Ja vielä kerron sen, että nyt me on tässä Raita-yhdistyksen eli Suomen kansallispukuyhdistys Raidan hommissa. Ja Raidan osasto tosiaan on A-hallissa 1401, menkää käymään siellä. Ja Raita-yhdistykseen mielellämme otamme lisää jäseniä, jotka on kiinnostuneita kansallispuvuista. Ja sen yhdistyksen tarkoitus on edistää positiivista kansallispukukuvaa ja tehdä kansallispukuharrastusta ja elämää kaikin tavoin helpommaksi. Kiitos. Oho, tää kiertää. Annetaan aplodit.